Oi, Amelia Franklin. Kiitos kulta. Onko sinulla jotain kerrottua? Kyllä. Lähdemme Amerikkaan, Kanadaan. Kanadaan? Oikeesti? Kyllä. Sain sieltä hyvän työpaikan, jos saa paljon rahaa. Näin te kertoo nyt. Leonilla. Leony, herää! Mitä nyt kun 6 aamulla tullaan herättämään? Ja kun muutamme Kanadaan, jos sä sieltä hyvän työpaikan, josta saa paljon rahaa. Kanadaan? Aika yllättävä päätös. Mutta... Nähän nyt on nyt minun isäsi. Anna hänen olla onnellinen edes tämän kerran. Okei. Anteeksi. Täällä onkin liukkaat lattiat. Isä, onnea uudesta työpaikasta. Oi, kiitos. Mutta onko sinulla ihan okei, että kaikki, tai koko elämäsi jää tänne? Kyllähän se on. Voinko mennä nyt tietokoneella? Mene vaan. Siis mitä? Te lähdette Kanadaan? Näin on. Mutta entäs me? Jaa, äiti pakotti olemaan onnellinen, jotta isäkin saisi olla, koska hän on jo joutunut kärsimään kovia. Uskoon, kun on adoptiolapsi. Siitä aiheesta ei saanut puhua. No sori. Kanadasta kun te puhuitte. Jep. Minulle tulikin mieleen yksi tosi hauska kohta Kanadasta ja Amerikasta. Ja kuule, voit häipää saman tien. En noin puhuta opettajalla. Kyllä vai? Just näin. Tehdäänkö siellä Kanadan koulussa edes näin? Oho. No siellä voi olla vähän pahempaakin. Hei, missä sä oot? Siellä, anteeksi. No niin, lähteääpäs nyt kotiin oppilaat. Jes, koulu loppu. Hei, kamut, tulkaa. Hei, odottakaa. Tulkaa jo. Tosi hauskaa. Hei hitaat, tulkaa. Mehän ollaan hitaita. Niinpä. Saatteko nopein? Te vastaatte nopeita. Tulkaa kaverit. Hei, odottakaa muakin. Boing, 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 boing. Boing, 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 boing. Boing. Siis mitä? Jup, me muutetaan Portugaliin kesäksi. Sitä me ei nähdä lainkaan.
Nettiyhteydet on. Ai että Portugaliin. Arvotellaan tänne. Ja vain.